Oletko koskaan halunnut kokeilla curlingia itse? Top Curling Pro tuo realistisen curling-kokemuksen suoraan selaimeesi. Valitse heiton voima, suunta ja kierre ja harjaa kiveä matkalla kohti pesää. Pelaa tekoälyä vastaan tai haasta kaverisi online-peliin. Pelaa PC:llä tai kokeile VR:n versiota, joka on tällä hetkellä beta-vaiheessa ja testattu MetaQuest VR-laseilla. Astu jäälle ja katso, pystytkö tekemään täydellisen heiton.